Joo, on täällä Silja Euroopalla ja matkalla kohti Tukholmaa ja kävin tuossa Tax Freessa ja ostin toisen Milk Way 400 gramman säkin ja olen avannut tämän jo valmiiksi ja tällainen ruvetaan sitten maistelemaan tästä. Tuolla se näyttää sisältä tuollaiselta. Se on kyllä tosi hyvän makusta ja sanoisin kyllä 5/5. On tää kyllä tosi hyvää. Suosittelen muuten ostaan tällaista tuotetta ja joo, ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Moro!